Meillä on aamuläjää, alikersti ullakko. Mitä teille kuuluu nyt näin? Tää oli ihan perussetti, mut huijattiin auki, tule auki. Saat sieltä kokemusta ja jätetään vitun itsevarmuutta. Aivan hajonnut. Ja mun itsevarmuus on viimeistäkin kaikki mennyt jonnekin, koska... Anna tulla nyt vaan. Ei se on niin kauheeta. Kyllä te vielä kotiudut. Pysty puhumaan, ymmärrät. Kyllä se kotiudut vielä, hei. Kotiudut. Tuo lukee vessan seinässä, et me ei kotiuduttu koskaan. Kukahan sen on kirjoittanut? Onko se puhunut totta? Vittu tiiä, mut se lukee, että me tullaan hajomeen aamuihin. Siis niin aukkilaiset tulisi hajomeen. Aivan. En mä pysty oikeesti puhumaan tästä jutusta. Vittu, ei mä häpeä tätä merkkiä. Kulmarauvat vaan lähtee. No niin, sillä lailla. Oikein. Ja sit... Pahista kauan toi se, et kun tuo kävelee tuo mukeen, sit se joku tulee puoltaa vittu nollan päin kasvoja, et mä vittu, kato nyt, tipsu. Vittu siinä. Tipsu, tänne näin! Kato nyt mikä sillä on nolla. Ei kun vittu tule nyt tänne sieltä! Voi Jeesus, mikä mulkku! Mikä omat toi oli? kaverit kääntää selkänsä juurikin tuohon malliin. Ei jumala. Toi on mun shampoo! Onhan vittu, sä eilen veittää mut saunassa. Nyt on pakko poistua, läjät hajoaa. Läjät hajoaa tänne, hei. Nyt on pakko poistua. Päivystäjälläkin aamuja vielä.